siellä on sitten Joel ja Höbori. Ja siinä on vähän sen näköinen, että Höborilla on pikkuisen tainnut sattua tuo osuma. Toivottavasti lippumiehet ovat nyt hereillä, ettei tule. Nyt oli ihme, ettei ollut ketään auttamassa siinä. Siitä, ja sieltähän tuli osuma sitten vielä kaiken huipuksi tuohon. Joo, nyt oli hirveän näköinen tilanne. Oliko Keesmaher, joka vielä osui tuohon Jollin autoon? Ai että sentään. Joo, kylki edellä siinä. Hyvä, että oli kaveri kerinyt pois kyydistä. Jos siellä lippumies...